Project Trout täällä taas. Me ollaan lähdetty keväiselle kalareissulle Keski-Suomeen. Täällä on kaunis aurinkoinen kevätpäivä ja sumarikausi on jo takana. Salakkaa ei ole vielä koskessa. Eli ollaan vähän tämmöistä välikautta vetämässä tällä hetkellä. Mutta spessureissu on silti tulossa. Joo, tässä on semmonen harvinaislaatuinen sattuma päässä käymään, että mäkin menisin tänään heittää perho. Ajatelkaas. On multa siis virppävälineetkin mukaan, mutta ne on ehkä semmonen backup plan enemmän, että jos ei rupea perhoon napsumaan, niin lopulta huijataan vähän virvelilläkin, mutta tavoite olisi, että tänään haetaan pitkästä aikaa tatsia tuohon perhokalastukseen ja pakko sanoa, että pelkästään positiivisia fiiliksiä kyllä siihen liittyen. Usko siitä varmaan tekee ihan hyvää vaihtelua sulle. Kyllä. Ihan tervetullutta kyllä välillä tehdä jotakin muutakin. No niin, mutta me lähdetään tuohon ensiksi kalastamaan loppuliukua veneellä ja sitten varmaan sen jälkeen välisuvantoa. Eiköhän lähdetä sitten työntää venettä vaan vesille. Joo, lähdetään ähärtään. Sittenpä. Lopun vesille. Kuinka kauas me mennään tuonne niin Hitavirran puolelle tästä niin koskesta? Olisiko se suurin piirtein jotain Kaislikon käreen paikkoja, mihinkä mentäisiin? Ehkä meidän kannattaa ruveta vähän ylempää heittämään tosta vähän jopa liian kovaa virtaa, sitten vaan livutaan pikkuhiljaa alaspäin. Aloitellaanko jostain näiltä maa ihan? Joo, voi aloittaa. Aika kova virta, mutta ei se... Tai koskaan tiedä. Noniin. Noniin. Jos on hyvä kala, niin kannattaa kelaa tänne siimat kelaalle. Joo. Ei tää mikään ihan hirveä tehdä. Boom! Mikä sieltä tuli? Taimenhan Onko se se siellä. taimen? On. Taimenhan se siellä. Oho! Taimen. Ai että! Eihän tää nyt iso oo, mutta... No ei, mutta sieltä vaan ukoille ensimmäinen perhotaimen tuli. Kyllä. Ai, meikäläisellekin lähti aukas perhotaimen tili. Ai että, nätti luonnonkala. Ei sitä kovin kauaa tarvinnut tänään kyllä hakea, että äkkiä saatiin meikäläisellekin ura auki niin sanotusti. Nättiä. Mut kyllä toi niinku tuntuu kyllä niinku, jos vertaa virppaan, niin tommonenkin vaikka oli pieni taimen, niin kyllä toi niinku tuntuu, että se on isompi kala, mitä tonko kun olisi virpassa. Ja toi olisi. Et kyllä mä niinku ymmärrän sen sitten, että jos jotakin niinku puhutaan, että saa 60-70 senttisiä perholla, niin on se varmaan aika villin tuntunen. Jep, kyllä semmonen kuitenkin virvelimiestäkin vie välillä, kun päätän tätä kanaa sitten, kun semmonen päättää johonkin lähteä, mutta on se kuitenkin, on se aika eri tuntunen kuitenkin. Että. Ai että on se kyllä vaan mahtava heittää tämmöisessä lämpöisessä kevät aurinkokelissä sen jälkeen, kun on ensin talven kalastellut tuolla
Kylmissä keleissä ja vapaarenkaiden jäätymisen kanssa on taisteluja tuskalla. Toi katsoo aika pitkältä, että saa niinku upotella ihan, tai tonne huitella ihan huolella tonne pitkälle taas. Käännän sen tohon toiselle puolelle. Pääsen tästä virrasta pois. No. Oi. Noin. Joo, toi äskeinen kala otti tuolta. Heitin tonne niinku pikkusen viistosti poikkivirrasta niinku alavirran puolelle. Ja se meni tossa vähän niinku päävirran tuossa vastakkaisella puolella toi perho, niin sitten mä vaan rupesin ruokkimaan sille siimaa tosta, mitä mä olen tonne jalkoihin puottanut. Ja annoin sen vaan mennä pitkälle tänne loppuliukuun päin. Ja sieltä se tasahti ihan keskeltä loppuliukuun tosi kaukaa, että ollaan ehkä vielä pikkusen liian kovassa virrassa, kun molemmat kalat on tullut tuota hitaammasta virrasta meidän alapuolelta. Mutta hyvä. Tosi huonosti lähtee kyllä lastua tästä. Nyt tuli aika helposti tällä reissulla avauskalaa. Onnittelut vaan kyllä tosta, että perhotaimenteli aukesi sieltä hienosti. Luomukala oli vielä kaunis yksilö. Se oli kyllä. Eihän se iso ollut, mutta sillä on iso merkitys kyllä. On semmonen kala, minkä niin kuin tulee muistamaan kyllä niin tosi varmasti pitkään, että se otti sieltä ja oli semmonen päivä ja semmonen keli ja semmonen perho ja semmonen niin kuin ylipäänsä. Ja niin ja sitten siis toi on ensimmäiseksi perhotaimeneksi ihan oikeesti jo komeen kokoinen. Niin, meikäläisen eka perhotaimen oli luokkaa semmonen joku tommonen. Se perinteinen nymfi tai pienellä liitsillä saanut semmonen. Se oli kyllä olivilla larvalla Huopanen koskesta. Sieltä Kuninkaan väylän. Kyllä se on pikkupotero sieltä. Ei ollut pikkupotero, kun se saari mikä siinä on sen vieressä. Muistan, niin siitä menee poikki semmonen välioja. Joo. Niin mä olin sinne kahlannut sen saareen ja sitten mä siitä sen ojan suuta. Niin kuin tällä larvasti ja siitä vähän niin kuin, joo. Niin siitä iski. Joo. Siitä tuli meikäläisen ensimmäinen perhotaimen aikanaan. Joo, me tuossa aamupäivä heitettiin tuolla loppuliussa ja mullehan sitä pari taimenta itse asiassa tärähtikin kiinni. Ja sitten pidettiin pieni ruokabreikki ja nyt meillä on seuraavana tarkoituksena, että heittää vähän tätä välisuvantoa. Oikein hyvän näköistä vettä ja ei kai tässä muuta kuin toivotaan, että siellä on taimenia aktiivisena ja lähdetään vaan työntää venettä taas vesille. No, mullakin vähän semmonen kutina, että tää aika hyvin yleensä toimii. Niin. No, tämähän nyt ei ihan valkoinen, kun tää on tämmönen vähän beige, mutta vaalea. Onko sulla kala?
Aha. Saatte kyllä rajuusta stopista. Tulee siimat ihan pussilla ja... Aika iso. Montakohan puolelta olisi helpompi haara? Tältä puolelta varmaan. Harjus. Harjus, hyvän kokoinen. Ei perse. En saa vielä. Väännä vaan sen kanssa vielä. On kyllä iso harri. Oh. On niin kova toi virta, että vaikea saada taipumaan pussiin. Hetkinen aikaa. Aikamoinen startti meikäläisen perhouralle kyllä. Mitä ihmettä? Heijaa. Huhhuh. 50, varmaan 4-5 harri ainakin tuolla. Ei. Lähemmäs 50 harri sieltä vaan. Aivan jäätävää. Aivan hirveän kokoinen. Tää otti. Sieltä tuli iso harjus. Tämmöisellä kunnon punttiahvenella. Tuossa eilen kanssa Niilon kanssa puhuttiin just puhelimessa ja Niilo kysyi, että minkälaisia perhoja tarvitsisi. Ja mä totesin, että no, semmonen joku painava ahven voisi olla hyvä. Ja Niilo totesi siihen, että arvaappa mitä on just sitomassa. Ja se on tässä nyt siimon päässä ja ollut tämän päivän kyllä ykkösvehe. Siis aivan uskomaton, siis ihan hermoton kala. Ja siis se vielä millä tapaa se otti tuolta, niin mä vaan heitin tonne suvantoon mun perhoon ja annoin vaan kelalta siimaa vaan ja syötin sille siimaa, että se vaan meni pidemmälle virran mukana toi perho ja koitin saada se oikein uppoamaan. Sitten mä vaan jossain kohtaa, että no niin, nyt on aika ruveta strippaamaan sitä takaisinpäin. Ja sitten vaan katsot, aha, pohjassa. Meni vaan pystyyn ja sitten katsot, ei, tää onkin kala. Ja sieltä tommonen, 50,5 senttinen harjus. 50 senttiä ja puoli senttiä päällä. Aivan järjetön. Aika maaginen startti kyllä meikäläisen perho-uralle taas. Että heijaa. Aivan uskomaton. Siinä oli meikäläisen harjusenkka ja eikä ollut edes lähellä. Ei oo edes lähellä kakkossijaa pitää. Aivan uskomattoman upea purje ja kaikki. Ai että. On tää hienoa. On tää vaan hienoa. Oi. Kyllä se rupeaa sen verran jo ramaaseen tässä keskellä päivää, että pitäisikö meikä kahvit keittämässä. Kyllä se voisi olla sen aika pikkuhiljaa. Niin, sitten ei muuta kuin lähdetään taas heittämään. Se on nyt tänään selkeästi ollut kyllä tehokkain toi ahvenstriimeri, minkä mä Terolle annoin lainaa. Ite mä oon tässä heittänyt
vähän erivärisiä liitsejä ja striimereitä. On tullut heitettyä mustaa, oliivia, valkoista. Seuraavaksi mä ajattelin, että lähden koittaa sitten tämmöstä pumustriimeriä. Kuulapäinen tommonen aika raskas tungstenkuula keulalla. Toivotaan, että tähän nappais. Tää ei ole aina hirveän helppoa tää perhon valinta tähän aikaan vuodesta, kun ei ole mitään semmoista selkeätä mitä lähtisi imitoimaan tai muuta. Mutta itse olen luottanut sitten aika paljon tämmösiä johonkin ärsy tai perusluomustriimereihin. Ei oikeastaan sillä väliä, pitää vähän kokeilla kaikkea. Kirjoita kommenttiin, että mitä sä heittäisit tähän aikaan vuodesta. Joo, pitäisikö me lähteä rantaan? Kyllä se voisi olla nyt se hetki. Johan tässä on paiskattu. Sedät jumiin. Kädet kylmiksi. Joo, mitä tuosta perhokalastuksesta sitten tuumais? Onhan toi ihan hirveet. Ei vaan, kyllä mä tykkäsin kovasti. Onhan toi semmoista, että pienimmätkin kalat tuntuu vähän isommilta mitä ovatkaan. Ja se on mun mielestä ihan siistiä vaan. Ja mä jään kyllä ihan innolla oottanut, että noi vedet vielä vähän lämpenee ja tulee pikkukalakoski, niin pääsee sitten striimoon ja surffia vähän sinne tarjoamaan. Ei muuta kuin kesäkuuta innolla odottaa.